Moro kaikille. Syyskuun alun arkipäivä, arkivapaa. Kaikki kunnon ihmiset on töissä. Itse ajattelin lähteä purjehtimaan. Tuulta on kaikki 0,2 metriä sekunnissa. Vene liikkuu nippanappa, mut sentään purjehditaan. Mä oon duunannut veneeseen nyt kesän aikana liudan erilaisia varustelujuttuja. Orca Coren asensin ihan ensimmäiseksi, koska talven aikana laitoin jo NMA 2000 tuulianturin sekä kaikuluokianturin. Ja Orca Core kokemukset on vähän vielä ehkä vaiheessa. Ne on myös ehkä vähän ristiriitaisia. Sen lisäksi plotterivarustus oli jo melko aikansa elänyttä ja laitoin BTG:n Zeus S-plotterin tuonne ruorille sekä pari Triton 2 mittaria sekä BTG:n NAC3 autopilotin. Autopilotilla on purjehdittu nyt ehkä reilu 100 mailia, mistä ensimmäinen pätkä oli Helsinki-Tallinnan reissu, missä autopilotilla ei saanut edes purjehtia, kun ei oltu DH-luokassa. Mä aika pitkään mietin, että laitanko suoraan H5000 autopilotin vai NAC3 autopilotin, mutta ainakin tässä vaiheessa päädyin tuohon jo ihan budjettisyystäkin ja myös sen takia, että päivittäminen on kuitenkin aika simppeli, jos näyttää, että ominaisuudet ei riitä. Veneessä oli Alfa Marinen autopilotti hydraulityöyksiköllä varmaan sieltä 90-luvun puolivälistä, kun vene on rakennettu, ja se toimi vielä kyllä, mutta aika paljon oli toiminnassa toivomisen varaa. Piti suuntaa jotenkuten, mutta muuta se ei oikein tehnytkään ja osoittautui myös aina aika ajoin hiukan epäluotettavaksi, joten autopilotin korvaaminen tuli ehkä vähän nopeammin kuin oli alun perin suunniteltu, mutta ensi vaikutelman perusteella tuo BTG:n uusi autopilotti on kyllä erittäin hyvä ja kykenevä. Tuossa mihin nuo Triton 2 näytöt laitoin oli aikaisemmin myöskin sieltä 90-luvulta peräisin olleet Autohelmin mittarit, jotka ei tietenkään enää toiminut. Hetken aikaisena mietin, että pitääkö ryhtyä laminointihommiin vai mitä tekisi, kun en oikein tiennyt, että miten pääsee kaapelointeihin ja muuhun käsiksi sisäpuolelta, mutta se onnistui aika hienosti. Siinä oli rakennettu fiksut kaapelikanavat ja niinpä pienellä sahaushommalla sai tuohon mahtumaan korvaavat mittarit, nykyaikaiset mittarit sekä tuon BTG:n autopilotin käyttöpaneeli, joka on kyllä osoittautunut oikein hyväksi sijoituspaikaksi. Toiselle puolelle en vielä oikein tiedä, mitä laittaisin. Laitanko lisää mittareita vai laitanko ehkä plotterinäytön nopealla mittailulla. Tuommoinen 9 tuuman plotteri näyttäisi siihen mahtuvan ihan mukavastikin.
Näin päästiin Kuivalemaalle. Syyskuu on tarjonnut purjehtijalle ihan huikein hienoja kelejä. Ehkä vähän niukkatuulisia, mutta lämpöä on riittänyt. Autopilotin työyksikkö, joka tuossa videollakin näkyy, on Hyperdriven ML40-malli, joka saa ainakin netissä paljon kehuja. Toistaiseksi on itsekin hyvinkin tyytyväinen. Tämmöiset varustelut tällä kertaa ja vähän drone-kuvaa, missä tekin pääsitte nauttimaan syyskuun hienoista keleistä. Kiva kun katselit videon. Moro!